Tervetuloa kanavalle. Ja meiltä on kyselty näitä presidentinvaaleihin liittyviä asioita, niin käydäänpäs hiukan läpi sitä, miten ensimmäiset vaalit meni ja miten toiseen vaaliin ollaan valmistautumassa. Ja ollaan täällä sitten keskustelemassa Petteri Kallonen. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Morjesta, morjesta. Joo, odotettu toinen kierros tuli, mitä kuitenkin sitten vähän ounasteltiinkin ja oli aika arvattavissa oleva, mutta jännäksi tiukaksi menee. Joo, osin tiukaksi, osin ei, että mitä nyt gallupeja katsoo, niin se on semmoinen 57-43 Stubbin eduksi. Ja tietysti jokainen puhuu oman ehdokkaansa puolesta, mutta enimmät siis tämmöiset pahimmat systeemit on vaiennut, että ei ole semmoista hurjaa mekkalaa siitä, että kun meidän ehdokas ei päässyt, niin sitten mä en äänestä ketään, tai mä varmasti äänestän Stubbia vastaan tai muuta tämmöistä, niin ei ole niin kovaa loanheittoa ollut kuin silloin ensimmäisessä vaalien alla. Niin, saas nähdä mihin sitten prosentit menee mihin suuntaan, mutta Joo, mä siis luulen, että se prosentit saattaa jopa muuttua paljon hurjemmaksi, että mun hurjin ennuste on 60-40 Stubbin eduksi, mutta voihan se mennä 55-45 tasollekin, mutta sanoisin, että se 58-42 on sitten, ja sitten Akuankat saa jonkin verran ääniä, ja Halla-aho tai jotain muuta, niin ääniä tulee kanssa aika paljon. niin, joo kyllä saas nähdä. Siinä on kuitenkin, mä oon sitä sanonut, että en mä lähde omaa kelkkaani muuttaa mihinkään suuntaan, että ne ketkä tietää, ketä mä oon äänestää ja ketä mä oon äänestänyt jo niin kun ensimmäisellä kierroksella, niin en mä sitä lähde mihinkään muuttamaan, mutta mä oon sanonut sen, että tapahtuu mitä hyvänsä, niin en mä tuu mun yöuniani menettämään sen takia, jos mun ehdokas ei voita vaaleja. Aha, okei, joo. En mäkään en Tuletko mennä sinä? Tuletko yöunia, sinä? mutta sen takia, että yksinkertaisesti Stubb ei tule häviämään, sen takia mä en menetä yöunia, Joo, koska ei, ja ei en mä sitä siis tapahtu. kyllä mä oon niinku kans sille, että ihan se edellä tuossa niinku mennään, niin kuin on sanonutkin, ja ääni menee hänelle, mutta se, että siellä on mun mielestä kaksi pätevää vaihtoehtoa, ja se, että tapahtuu ikinä mitä tapahtuukaan, Joo, niin varmasti riippuu. se on se jännä juttu on tässä, että miten kiukkusia on Rehnin kannattajat ja miten kiukkusia on Halla-ahon kannattajat. Eli toisin sanoen, että millä tavalla ne suhtautuu siihen. Mä luulen, että tämä homoparisysteemi niin rassaa eniten perussuomalaisia ja sitä kautta stupsaa ääniä ja osa jää pois. Ennustan, että 68-70% tulee olemaan äänestysvilkkaus suurin piirtein. Ja nythän vaali näitä kallu, ei kallupia, niin kallupia on yksi kappale ollut, mutta sitten on näitä vaaliväittelyitä ollut jo kaksi. Eilen oli Ilta-Sanomien, jos en muista väärin, ja toissapäivänä Ylen tämmöinen A-studio tentti. Ja nyt sitten tänä iltana on, eli tämä keskiviikko on Maikka, niin tuossa kello 21. Itse menen äänestämään tänään. Mitä sä oot mieltä, ootko sä katsonut niin kuin vaikka eilistä sitä vaalitenttiä? Mä en nähnyt sitä, mä olin töissä teatterilla, mutta et, niin kuin, kumpi pärjäs siinä sun mielestä paremmin? No mä katsoin sitä maanantaista osan aikaa ja ei voi sanoa sillä tavalla. Siellä oli kohokohtana oli se, että vastaisitko puheluun. Niitä, Ja joo. niin, jos Putin soittaisi ja Haavistohan sanoi, että hän vastaisi eikä antaisi siivoojan vastata. Ja se oli aika törkeästi sanottu. Nyt hän on pyydellyt sitä anteeksi, että siivoojat on, tai siistijät, sitten hän korjasi, sitä on hyvä juttu. Mutta Niin. oikeasti, niin jos vastaa Putinin onnettelupuhelu, niin se on niin kuin syöttö Putinin lapaan. Ja Stubb on siinä oikeassa, että siihen puheluun, jos semmoinen jostain kumman syystä tulisi, niin ei pidä vastata. Ei myöskään Lavrovin soittoa. Niin, kyllä. Mä kuulin yhden semmoisen perustelun, en nyt niin kuin osaa välttämättä muodostaa sitä, ei täysin sanoa oikein, mutta kun ne puhuisi Natosta eilen, niin yksi kaveri sanoi, että siinä
olisi niin kuin Haavistolla etulyöntiasema, koska hän oli periaatteessa järkkäämässä Suomea siihen NATOon, niin hän tuntee sen homman kuulemma paremmin kuin Stubb. En tiedä. Joo, ja ihan pieleen, siis tämähän on vihreiden vaalisysteemi, että mukamas Haavisto vei Suomen NATOon. Sehän ei pidä paikkaansa. Hän oli allekirjoittamassa ja vain ja ainoastaan allekirjoittamassa. Hän on ollut NATOa vastaan koko ajan, paitsi sitten kun hänen oli ulkoministerin pakko hyväksyä se ja sitten tajuta se, että NATOon tässä mennään ja sen jälkeen mielipiteet muuttui ihan toisella tavalla. Hänen on turha sanoa, että hän vei Suomen NATOon ihan yhtä hyvin kuin Sanna Marin sanoi, että aloitti Ruotsin viemisen NATOon, sekään ei pidä paikkaansa. Tämä on ihan poppupuhetta. Stubb on ollut aina NATOn kannalla vuosikymmeniä jo, ja minä olen ollut kanssa myöskin. Ja Haavisto kunniaksi ei voi ollenkaan sanoa sitä, että hän allekirjoitti sen. Totta kai se oli tärkeä juttu, että oli allekirjoittamassa, mutta se, että hän olisi vienyt Suomen NATOon, niin ei pidä paikkaansa. Joo. All right. Mutta tämmöisillä mennään ja katsotaan, pistäkää kommenttia alle. Mielellään siistejä kommentteja ja mielellään ei näitä natsiperäisiä kommentteja, niin kuin yksi natsi mulle vastasi tuossa jossain vaiheessa ja perusteli sitä, miten Hitler on ollut järkevä tyyppi ja juutalaiset on kaiken pahan alku ja juuri, niin ei tällaisia. Ja jos niitä rupeaa tulemaan, niin mä kylmästi poistan ne. Systeemi. Tai niin, tähän voisi sanoa siitä, kiitokset kaikille, jotka ovat pistäneet tilaukseen mun kanavan. Nimittäin olen siirtynyt juuri ansaintalogiikan puolelle. Eli kuukauden päästä kerron, montako senttiä tai 10 senttiä tai 2 euroa tuli sitten tilille kaiken kaikkiaan. Että kattokaapa mun kanavaan liittyvät mainokset. Ja tosiaan TikTok Petteri Kallonen lähestyy 15 000 seuraa ja siellä on poliittista hypinää kanssa. Mä en mun YouTubeen hirveästi mainosta, koska mä en ole siellä niin aktiivinen. Niin käykää myös siellä tsekkaamassa, niin otetaan se 15 000 seuraajaa sieltä pikkuhiljaa alta. Joo, ja kyllä se varmaan tuleekin. Tähän sen verran sanon vielä, että YouTube ja TikTok ruokkii sitä itseään sillä tavalla, että kun mulla tulee 1500 tilaajaa täyteen tässä parin viikon sisään viimeistään, niin vuoden loppuun mennessä saattaisi olla 5000. Mä en ihan heti siihen usko, Social Blade kertoo näin, mutta sanotaan nyt, että ensi vuoden puoliväliin mennessä voisi olla se 5000 tilaajaakin täynnä, että tämmöisillä hurjilla luvuilla mennään. Nämä ruokkii itse itteensä. Kiitoksia kaikille, että olette katsonut tähän asti ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja menkää sinne Petterin TikTok-kanavallekin kurkkaamaan. Kiitoksia ja palataan. Moi! Morjes!